Automower säästää sinulta lukemattomia työtunteja. Se varmistaa aina täydellisen nurmikon ja se on myös älykäs. Automower Connect-sovelluksen avulla voit seurata sen jokaista liikettä. Liitettävyyden ansiosta robottileikkuri on kiinteä osa älykotiasi. Voit käyttää sitä digitaalisissa rutiineissa tai hyödyntää täysin sen avointa rajapintaa. Kun yhdistät Automowerin Gardena-älyjärjestelmään, kastelu ja ruohonleikkaaminen toimivat yhteistyössä ja nurmikko pysyy terveenä. Gardena-älyjärjestelmää ja Automoweria voi hallita samalla sovelluksella, missä tahansa oletkin. Tunnistimet havaitsevat kiinteät kohteet ja alentavat nopeutta, jotta kovia törmäyksiä ei tule. Hakukaapeli auttaa leikkuria löytämään lyhyimmän tien latausasemalle ja ehkäisee urien muodostumisen nurmikolle vaihtelemalla reittejä. Hakukaapeli ja ruohonleikkuriin integroitu teknologia auttavat Automoweria selviämään kapeissa käytävissä ja pääsemään syrjäisille työskentelyalueille. Automower mukauttaa leikkaamisen nurmikon kasvun ja sääolojen mukaan. Jos alueella on pidempää ruohoa, Automower leikkaa sitä spiraalimaisesti tasoittaakseen eron. Automowerin integroitu GPS-avusteinen navigointi rekisteröi jo leikatut alueet ja muokkaa leikkuukuviota sen mukaan. Leikkuri oppii, miltä pihasi näyttää, mikä varmistaa, että jokainen nurkka leikataan.